Hallitusneuvotteluista odotetaan kovia työllisyystoimia. Luvassa on todennäköisesti sekä keppiä että porkkanaa. No täällä Hakaniemessä tunnelma on leppoisa ja seesteinen, mutta onko tämä tyyntä myrskyn edellä? Haastattelussa on AY-johtaja Turja Lehtonen. Teollisuusliiton varapuheenjohtaja Turja Lehtonen, tervetuloa haastatteluun. Kiitoksia. No nyt maahan on näillä näkymin syntymässä porvarihallitus, niin mitä ajatuksia tämä herättää ammattiyhdistysjohtajassa? No sanotaan nyt näin, että tietysti lähtökohtaisesti vaalien tulosta tulee noudattaa. Kansa on oman näkemyksensä antanut. Nyt tällä hetkellä tietysti meidän näkökulmasta on se, että me toivotaan, että se hallitusohjelma on sellainen, että sen kanssa kaikki osapuolet pystyy elämään. Ja erityisesti se, että se hallitusohjelma on myös sellainen, että se ottaa huomioon useampia näkökulmia kuin pelkästään oikeistoon tai porvalliseen näkökulmaan liittyviä asioita. Kyllä, että nyt julkisuuteen päätyneiden tietojen mukaan hallitusneuvottelijat kasaavat järeitä työllisyystoimia. No sisällöstä me ei tietenkään vielä tiedetä, mutta valtiovarainministeriön työryhmä on aiemmin esittänyt muun muassa ansiosidonnaisen työttömyysturvan keston porrastamista, työttömyysturvan lapsikorotusten poistamista, yli 60-vuotiaiden työkyvyttömyyseläkkeiden ehtojen kiristämistä ja työttömyysturvan lomakorvausten ja jaksotusten palauttamista. Niin miltä tämmöinen lista kuulostaa? No mä sanoisin tietysti näin, että no jo ehkä just niitä elementtejä, joita perinteisesti on odotettukin, että oikeistohallitus varmasti tulisi tekemään. Meidän näkökulma ehkä siihen on se, että kepilläkin on sijansa, mutta tarvitaan myös porkkanaa. Me ollaan kuitenkin nähty se, että Sipilän hallituksen aikana sitä lyhennettiin 100 päivällä sitä työttömyysturvaa, sitä Marinin hallituksen aikana sitä on muutettu sitä työttömyysturvaa, on tehty erilaisia aktiivimalleja, tehtiin silloin Sipilän hallituksen aikana, ne on kaikki kuitenkin yksimielisesti jälkikäteen purettu. Eli mä toivoisin sillä tavalla, että sen sijaan, että keskityttäisiin tämmöisiin ideologisiin asioihin sen työttömyysturvan sisällä, keskityttäisiin siihen, miten meillä on toimiva työttömyysturva, miten työttömän on yhä helpompi ottaa töitä välillä vastaan ja palata sitten siitä lyhytkestoisesta työstä takaisin sinne työttömäksi. Ja tämä on se meidän suurin ongelma tällä hetkellä, eli meillä on tämmöisiä erilaisia kannustinloukkoja tässä niin kuin matkan varrella syntynyt erittäin paljon, ja mä toivon, että tältä hallitukselta, Orpon hallitukselta löytyy sellaista silmää, jossa nähtäisiin erityisesti tämä. No miten teidän näkökulmasta sitten näitä kannustinloukkuja pitäisi purkaa? No mä näen sillä tavalla ihan aidosti, että kun me tiedetään, että töitä tällä hetkellä on, niin meidän pitäisi pystyä mahdollistamaan myöskin sitten se, että jos sä meet hetkeksi töihin ja saat vaikka esimerkiksi kuukauden pestin tai saat vaikka 2 viikonkin työpestin pelkästään, niin se ei tarkoita sitä sitten, että sä menetät välittömästi kaikki, mikä liittyy mahdollisesti sun muihin tukiin, on se sitten asumistukea, sosiaalitukea tai jotain muuta vastaavaa, jolloin näiden takia ei katkeisi sitten koko ikään kuin se elämän kaari siihen, että talous tippuu alta pois. Jos nyt sitten tapahtuu niin, että tätä ansiosidonnaista vaikka lähdetään porrastamaan, niin oletteko te kuitenkin valmiita neuvottelemaan tämmöistä asiasta? Mä sanoisin näin, että kaikissa tilanteissa suomalainen ammattisliike ja erityisesti SAK-lainen ammattisliike on aina valmis neuvottelemaan. Ja minusta tässä on niinku yksi selkeä viesti, mikä niinku haluan itse niinku sen säätytalolle lähettää, on se, että tapahtuupa mitä vaan. Niin keskustellaan asioista, neuvotellaan asioista. Välttämättä me ei löydetä yhteistä näkökulmaa, mutta mä väitän, että se auttaa siihen, että me vältetään konflikteja, me vältetään tällaista ylenpalttista ylimääräistä syyttämistä sillä, että käydään keskustelua, käydään neuvotteluja aidossa hengessä. Vappupuheessasi sanoit, että palkansaajajärjestöt ovat valmiita toimimaan jäsentensä edunvalvonnan puolesta. Twitterissä joku vähän vihasi tai mietti, että onko tämä uhkaus vai mitä? Mitä tarkoitit tällä? Mä sanoisin, että nimenomaan se ei ollut uhkaus. Pitää aina muistaa, että vappupuheet on vappupuheita. Sitten me tullaan tänne kaupunkeihin takaisin ja lähdetään tekemään erilaisia asioita. Niin kuin tuossa äsken sanoin, niin mä toivon sillä tavalla, että koko ajan säilyy hyvä neuvotteluyhteys. Kaiken kaikkiaan toivon, että säilyy kolmikantainen neuvotteluyhteys, kun erilaisia asioita lähdetään muuttamaan. Meidän tietysti ammattisliikkeen asema tässä tilanteessa on se, että olipa toi hallitus mikä tahansa, niin meillä pitää tietysti kaikissa tilanteissa olla valmius sitten sanoa erilaisia asioita. Ja mikäli sitten niin kuin asiat menee riittävän pitkälle, niin myös jotakin asioita voidaan varmaan kommentoimaan vähän kovemminkin ääneen. Mutta en mä nyt näe tällä hetkellä sellaiselle niin kuin uhottelulle tai uhkauksille niin kuin tässä yhteydessä sijaa, vaan mä näen sijaa sille, että keskustellaan, rakennetaan yhdessä. Me tiedetään, missä tällä hetkellä voima on ja sen voiman kanssa pitää keskustella. Mutta erityisesti mä haluan korostaa sitä, että ei meillä viime hallituksen kanssa aina kaikista asiasta yksimielisyys maillinut.
meillä oli kohtuullisen paljon, voisiko sanoa, tällä tavalla pinnan alla kuplivaa juttua niin kuin erilaisten asioiden kanssa, esimerkiksi päivärahojen euroistaminen, siis työttömyyspäivärahojen euroistaminen ja niin edespäin. Että kyllä näitä niin kuin hallituskannasta huolimatta on ollut. Mm. No, perussuomalaisia on kuvailtu Suomen suurimmaksi työväenpuolueeksi, niin siellä kumminkin nyt valmistellaan aika iso paketti, ainakin julkisuuden tietojen mukaan, niin onko nyt perussuomalaiset teidän viimeinen toivo, että tämmöiset työllisyysuudistukset ei etene Säätytalolla? No, mä sanoisin näin, että en mä usko, että perussuomalaiset meidän viimeinen toivo on, mutta on ihan totta, että hyvin moni palkansaaja antoi äänensä perussuomalaisille. Ja kyllä mä uskon, että hyvin monella palkansaajalla on oikeus odottaa, että perussuomalaiset toimivat nyt sitten niin kuin palkansaajan puolesta, palkansaajan näkökulmasta ja ovat sitten aito palkansaajan ääni tuossa hallitusneuvotteluissa. Ja kyllä, mutta täytyy sanoa sen verran itsekin, että jos nyt ajatellaan sitä, mitä he tuolla vaalikentillä puhuivat, niin kyllä heillä nyt valtava lunastuksen paikka on sitten lunastaa tämä Suomen suurimman työväenpuolueen positio. Ainakin heillä on tällä hetkellä niin kuin näytön paikka ja hyvin monella palkansaajalla oikeus luottaa siihen, että perussuomalaiset pysyvät niiden lupauksensa takana, jotka he ovat tässä ikään kuin tehneet. Ja sitä me varmasti tässä tulemme mielenkiinnolla seuraamaan. Olet myös sanonut, että nyt tässä maassa tullaan hyvin suurella todennäköisyydellä tekemään eriarvoistavaa ja kylmää politiikkaa. No, Säätytalolta vastataan, että mitä kylmää politiikkaa se sellainen, että ihmiset saadaan töihin ja hyvinvointiyhteiskunta pelastettuu, niin miten Teollisuusliitto vahvistaisi työllisyyttä? No, sillä mitä on puhuttu siitä, että on kylmää politiikkaa tulossa, niin on tietysti tällaista myös retoriikkaa osittain, mikä liittyy siihen, että oikeistohallituksen toimia pääsääntöisesti pidetään täällä Hakaniemen suunnalla hyvin kylminä toimenpiteinä. Mutta se, mitä puhutaan työllistymisestä tai työvoiman lisävyydestä, niin siinä mä sanon, että me ollaan kyllä täysin siinä tukena. Me nähdään tällä hetkellä, että meillä on Suomessa voimakas työvoimapula. Esimerkiksi teollisilla työaloilla meillä jatkuvasti työnantajat huutaa lisää työntekijöitä. Niitä ei ole mistään tulossa. Me tullaan tarvitsemaan tähän, sano perussuomalaiset mitä tahansa, me tullaan tarvitsemaan tähän maahanperäistä tai työperäistä maahanmuuttoa, nimenomaan työperäistä maahanmuuttoa. Me tarvitaan tänne uusia käsiä, uusia jalkoja tekemään tätä hommaa. Ja se johtuu puhtaasti siitä, että me vähän laiminlyötiin tuossa matkan varrella tärkeitä asioita ammatillisen koulutuksen osalta. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että meillä on kyllä insinööreitä ja tohtoreita meillä on, mutta meillä ei olekaan sitten enää levyseppää, sähköasentajaa tai muuta tällaista niin kuin puuseppää, renkaantekijää, kumityöläistä, niin nyt meillä ei olekaan yhtäkkiä niitä. Ja se johtuu siitä, että tämä niin kuin tämän toisen asteen ja ylipäätään tämän duunarin työn arvostus on niin kuin päässyt laskemaan tässä. Ja mä totisesti toivon, että tällä uudella hallituksella on keinoja toimia nostaa tämä niin kuin duunarityö uudelleen arvoonsa ja siten, että ihmiset alkaa hakeutua ammatilliseen koulutukseen ja sitä kautta me saadaan työvoimaa. Mutta tähän akuuttiin tilanteeseen ei ole kuin yksi ratkaisu ja se on työperäinen maahanmuutto. Vielä tämä, että millä keinoilla sitten saadaan tätä niin sanottujen duunaritöiden arvostusta nostettua? No, kyllä me nyt näen sillä tavalla, että tässä on tehty tietyllä tavalla edellisen hallituksen aikana oikeita toimia. Me tehtiin tämä ammatillisen koulutuksen reformi, joka tavallaan kokonaisuudessaan muutti tämän toisen asteen, se muutti sen kolmevuotiseksi. Nyt me nähdään, että mitä siinä kaikkea on niin kuin ikään kuin tapahtumassa. Mutta sitten kyllä me tarvittaisiin jotain sellaista niin kuin kannustinta ja ehkä yhteistyötäkin siis kokonaisuudessaan työmarkkinajärjestöjen kanssa, maan hallituksen kanssa, opiskelijajärjestöjen kanssa, jolla me saataisiin nostettua tämä toisen asteen arvostus ihan niin kuin uudelle tasolle. Ja vaikka se tuntuukin ehkä oudolta, niin kyllä tässä niin kuin maan hallituksellakin kuitenkin niin kuin iso rooli on. Esimerkiksi Petteri Orpo tulevana pääministerinä todennäköisesti, niin mikäli hän ottaa laajasti sen kannan, että toiselle asteelle toinen aste on kannustettava ja toista astetta on niin kuin hyvä viedä eteenpäin, niin mä olen aivan varma, että hän tulee saamaan meidän tukensa siihen toimintaan. No, neuvottelut nyt jatkuvat Säätytalolla, niin jos vielä pitää kiteyttää, niin mikä on Teollisuusliiton viesti hallitusneuvottelijoille? No, meidän viesti varmaan on aika yksiselitteisesti se, että keskustellaan, neuvotellaan, kunnioitetaan toisiamme. Ja tämä pitää sisällään sen, että me toivotaan laajasti sitä, että asiat käsitellään kolmikantaisesti. Me ymmärretään hyvin, että kolmikanta ei tarkoita sitä, että AY-liikkeen päätös tai työmarkkinajärjestöjen päätös tulee lopulliseksi hallituksen päätökseksi. Mutta kuten mä aikaisemmin tässä vähän viittasin siihen, niin se kuitenkin keventää sitä tuskaa. Ja mä väitän, että keskustelemalla, yhteistyöllä, kolmikantaisesti asioita valmistelemalla, niin se on niin kuin se koko homma niin kuin A ja O. Ja sitten tietysti se, että vuoropuhelua. Me ollaan aina valmiit vuoropuheluun. Ja vaikka asia saattaa sitten olla ehkä meidän näkökulmasta hieman hankala, niin mä oon aivan varma, että me ollaan aina koska tahansa valmiit tulemaan siihen pöytään ja keskustelemaan niistä.
saavutetaan kuin yhteinen näkemys, se on toinen juttu. Mutta mä väittäisin näin, että vuoropuhelu on tämä A ja O. Kyllä. No, Teollisuusliitolla nyt sitten sunnuntaina liittokokous, niin onnea, menestystä ja viisaita päätöksiä sinne. Kiitoksia, kiitoksia. Ja uskon, että puheenvuoropöntöstä tulee myös erilaisia näkökulmia tähänkin asiaan. Kyllä, varmasti. Kiitoksia. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.